Moi kaikille taukojumppareille. Mun nimi on Katja. Liikutellaan tänään kehoa monipuolisesti. Ota vähän lantiota leveämpi asento ja lähdetään sieltä pyöräyttelemään hartioita. Tuodaan sinne eteen, tuo kohti korvia, tuo lavat kunnolla yhteen, oikein purista ja sieltä laske alas. Eli tehdään oikein suurta ympyrää. Kunnon rutinat. Hyvä, tehdään vielä kerran tähän suuntaan. Hyvä, rintakehä kunnolla auki ja sitten vaihda suuntaa. Eli tuo lavat yhteen, hartiat kohti korvia, tuo hartioita eteen ja sieltä taakse ja yhteen. Muista hengitellä, pidä niska pitkänä, eli älä lähde tekemään liikettä leualla. Hyvä, hyvä. Tuntuu ehti saada vähän lämpöä hartian seudulle ja vielä kerran ja pienet ravistelut. Hyvä. Aktivoidaan lavat, eli tuo kädet suoraan eteen, ikään kuin puskisit sieltä kohti seinää. Käännä vähän lannekori alle, eli häntää koipien väliin. Hyvä, työnnä voimakkaasti. Ja sieltä vedän lavat yhteen. Käsivarret pysyy suorassa, eli vedän voimakkaasti lapoja yhteen, niska pitkänä. Sieltä taas puske. Lavat loittonee, yläselkä pyöristyy. Hyvä. Puske voimakkaasti. Ja sitten vedän lapoja yhteen. Hyvä. Purista. Tehdään vielä kaksi kertaa. Työnnä sinne ilman, että hartiat nousee korviin. Työnnä. Tämä saattaa olla vähän vaikea liike hahmottaa aluksi. Ja sitten sieltä vedän lapoja yhteen, niska pitkänä. Ja vielä kerran. Työnnä voimakkaasti. Hyvä. Ja sitten vedän lapoja yhteen, purista ja rentouta. Hyvä. Pienet taas ravistelut. Ota lantiota leveämpi asento. Ota vastakkaisella kädellä. Oikea käsi menee sinne kohti vasenta nilkkaa. Käsivarsi suorassa, pidennä kylkiä, löydä tuki sieltä alavatsasta. Tuo nyt toinen käsi sinne olkapään päälle ja lähde kiertämään. Hyvä, tuu takas keskelle. Vie sieltä vasen käsi kohti oikeeta nilkkaa. Eka hae pituutta. Ja sitten tuo käsi kohti olkapäätä ja kierrä. Tulla sieltä takas keskelle. Tehdään 3 kertaa per puoli, eli eka pidennä. Ja sitten kierrä. Hyvä. Takas keskelle, toinen puoli. Eka pidennä kylkiä. Ja sitten kierrä. Vielä kerran molemmat puolet, eli eka pidennä kylkiä ja sitten kierrä hartioista takas keskelle. Ja toinen puoli, pidennä kylkiä ja kierrä. Ja sieltä tuu hitaasti keskelle, kävele jalkoja vähän lähemmäs toisiaan, eli noin lantiolevyseen asento on hyvä. Tuo kädet sinne reisien päälle, sormet osoittaa vastaan. Sisäänhengityksellä katse kulmakarvojen väliin, vedä lapoja alas pitkin selkää, pää takaraivoa sinne kohti häntää. Ja ulos hengityksellä käännä katse kohti napaa, selkä pyöristyy. Haetaan liikettä nikamiin. Sisäänhengityksellä katse kulmakarvojen väliin ja ulos hengityksellä pyöristää katse napaa. Hyvä. Hyvältä näyttää. Sisäänhengitykseen selkä notkistuu ja ulos hengitykseen käännä häntää koipien väliin, katse kohti napaa, aktivoi keskusta. Sisäänhengityksellä lapoja alas pitkin selkää ja ulos hengityksellä käännä napaa kohti selkäranka. Anna käsien valuu sinne kohti alustaa, ota kyynärpäistä kiinni, keinuttele vähän puolelta toiselle. Pysäytä keskelle, tuo kädet kohti jalkateriä ja laskeudu sinne syväkyykkyyn. Itselle sopiva asento. Mä käännyn näin päin. Jos ei mene kantapäät ihan alustaa, niin voit jäädä joko vähän sinne korkeammalle. Hyvä. Mä kiitän teitä kaikkia tästä pienestä taukojumppahetkestä ja kiva, että pidätte huolta itsestänne ja nähdään taas tunneilla. Moi, ihanaa päivää kaikille. Kiitos.